Joo, joo, mitä kuuluu, se on Ransu tässä, moro. Toi oli todella outo aloitus Sansulta. Mutta eikä tässä midi, mä ajattelin tänään kuvata teille tätä ihan perusen daily vlogin, kello on tosiaan paljon sä olet. 12.00. Mutta eikä tässä midi, mä lähden tästä kohtapuoliin sinne siskon lasta hoitaa täällä, niin katsellaan sitten, miten mä vielä tänään kuvailen. Joo. Tykkääkö aina vähän? Missas? Minne sä menit? En oo rupee pelottaa. En oo ihan yksin täällä. Et kuvaa, Anna, katsotaan kuvaa. Tiedätkö? Tää on aika hieno, kun mä oon saanut siskolapsenkin kattoo niinku tubettajan videoita. Sitten mä oon tosi ylpeä siitä, että aina ruunut kattoo Miisaksen videoita. Mun mielestä ne on todella tottele nuorimmille likuille ihan mukavia videoita. Mä aina pelkään sitä, että noin nuoremmat likat kattelis mun videoita, koska ne on nyt vähän se kielenkäyttö ja käyttäytyminen siinä on vähän. Niin. Meidän Aino se katselee vaan Miisaksen ja Eetun videoita siellä. Ja Robin, minne se meni taas? Niin. Niin siellä. Dinosaurus! Tossa on jo valmiina dinosaurus. Niin. Dinosaurukset alkaa teillä, et sä tiedä. Nyt lauletaan dinosauruslaulu. Dinosaurukset ovat. Eino laulaa nyt dinosauruslaulu, niin sinä olet hiljaa turpa kiinni nyt, kun Eino laulaa dinosaurus. Dinosauruslaulu lähtee tees. 1, 2, 3, 4. Dinosaurukset. Vaan tän aina kiusattut. Koska no, mutta tää on vähän epäreilua. Mikä tämä on? Mikä sinun nimi on? Miksi herra katsoi minua suoraan silmiin? Äiti stop. Äiti suuttuu en ollut. Joo, what up? Ransu on nyt palautunut tähän himaan ja Ransu-seta on erittäin väsynyt. Mä oon oikeesti niinku ihan poikki. Siis mä nukun tosi huonosti. Tai silleen, että vähän mä sain vasta myöhään unta, koska mä katselin jotain elokuvaa. Just married. Miten se sanotaan? Vasta nainen. He ovat vasta naimisiin mennyt ja nain. Niin. Nälkä en mä jaksa tehdä ruokaa. Se on ihan perseestä. Sitten kun tulee nälkä, kun sä oot siinä väsymyspisteessä ja nälkäpisteessä, niin sä et jaksa tehdä sitä ruokaa. Ja mä oon jääkaapin vieressä. Mä tulin nyt tähän koneelle, mä kävin tuossa suihkussa ja tosiaan söin. Nyt mä varmaan tän loppupäivän jumittelen YouTubea ja sellaista DC Universe nimistä peliä, jos joku sattuu tietää. Digauttelen ihan törkeästi tästä pelistä. Joo, tänään olisi myös kyllä reenistä niinku se vapaa päivä. Tai siis mä oon nyt tehnyt sillä lailla, että joka toinen päivä, niinku, että ei ole pakko reenata, jos on sellainen fiilis. Mutta jos haluaa reenata, niin sen ei kannata olla mikään niinku kamalan niin sanottu ahkera, mitä sä yrität niinku se on joka toinen päivä tehdä. Eli varmaan jotain peruslihaskuntoa. Muutamat niinku tollaan kahvakulolla, mitä itse jaksaa ihan sen mukaan. Ei tarvii itseänsä rehkiä joka päivä. Saa levätä. Ransu tykkää siitä, sen mä osaan hyvin. Joo, ei mitään. Sillä ei ralli keiteriä, nähdään pian.